kyllähän tässä niin kuin tuossa nyt aamullakin oli, mä puhuin siitä valmennusasiasta siitä, niin kyllähän tässä olisi vaan jollain tavalla sitä kansainvälistä tietoutta saatava tänne Suomeen. Se olisi nyt se tapa keksittävä, miten sitä pääsisi. Sen takia mä pidän sitä Tukholmaankin tapaamista, pitäisin pirun tärkeänä, että joku meiltä olisi siellä. Että siinä olisi mahdollisuus saada takaportin kautta kutsu Eurooppaan. Siitä oli tuolla liitossa puhetta. Ei meistä nyt, jos täältä soittaa joku meidän liitostakin tuonne Euroopan sulkapallounionin liittoon, niin sanotaan, että täältä on tulossa Mr. X tai Rouva X, niin kyllä ne vähän nauraa, että pitääköhän siellä vaan ne X:nne. Että pitäisi niin päästä ujuttautumaan sisään jollain. Kun tässä on se, että kun tää ei ole, meillä ei ole kansainvälisiä kilpailuja, kukaan on ollut ikinä, niin nyt pitäisi jotenkin saada ujutettua sinne joku sisään. Vieläkin päästä tasoa, että mikä se siellä on. Niin turha täältä sitten mennä, jos... Tai siis en mä sano, ei turha ole, mutta se tapa, että miten sinne pääsee, niin pitäisi päästä hankkimaan ja sitten sieltä kautta saada sitä tietoa, että tänne sitten. Joo. Onko se elinsiirtoväen homma, niin onko se kuinka kansainvälistä? Niillä on taas nyt niillähän maailmanmestaruuskisat on nyt. Siis Suomen. Mä tarkoitan niin Suomen osalta, onko ne niin... Ne käy pelaamassa koko ajan pelaa. Joo. Nyt se Yrjö sanoi, että mihinkä ne, mutta ne omilla rahoilla matkustaa ja reissaavat. Joo.